Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pelipäivä Dallas Stars vastaan New York Rangers täällä Dallasissa. Mennään haistiin vähän, millainen meininki. Let's go! Ja koska on pelipäivä, niin me tarjotaan pelipäivä siivet totta kai. Se ei oo muuten mitään. Tässä on halli näkyy siinä American Airlines Center ja sit tästä Hi! We have 5. Kato saadaanko pöytä. Tässä on tämmönen kuin Hero Sports Bar vieressä. Ihan hallis kiinni, katsotaan saadaanko pöytä. Thank you, saatiin. Saanko pöytää vähän lähemmäs? Mitä niin? Sulla on vähän pelivaraa vielä. Ei lähemmäs. Oo hiljaa. Ja kyllähän se puller on mieltä. Mulla nyt ei oo pelipaitaa, mutta rupee näkyy jo paitoja tässä. Niin. Katsotaan, käydään kattoo vähän merchishoppia ja mitä sieltä löytyy. Ja kyllä toi lämmittää. Ja pelipäivä, niin keltä se on pois? Nyt vähän ottaa. Come on. Kiitos, joo. Sitten pikkuset salaatit tohon noin, koska fresh. Nää ei oo mulle. Nää on Me ollaan salaattia syöty tässä viikko. Niin ollaan. Sen näkee hauskista, et punatukset fresh. Älä nyt kaikkia kerro. Hyvä, mulla on kyllä siivut täällä. Salaatti tekee hyvä. Salaatti tekee hyvä. Oli hyvät suolat kuivasalilla. Oli. Kyllä nyt yksi muuli piti tähän väliin vielä ottaa. Ja tästä lähdetään nyt haistelemaan vähän hallilta meininkiä ja katselemaan vähän merch-shoppia. Jere kävi tosiaan moikkaa tossa ja ehkä me päästään vielä vilkaseen pukukoppiin ja morjestaan äijiin matsin jälkeen. Katsotaan miten meidän käy. On tullut porukkaa enemmän kuin... Rangers-fanejakin. Täällä on live-musaa. Täällä ollaan Dallasia America Airlines Centerissä. Onko siisti? Mikä fiilis? Neitsyys on mennyt. Ei ole vielä. Kiekko ei pudonnut jäähän. Ei, mut hallilla. Katsoppa, Bud Lightia ja muita, niin alumiinipullossa. It's waiting. It's raining, man. Hallelujah. Sitten onko hauska, täällä on aika paljon suomalaisten pelipaitoa päälle. Sitten lähtee värittämään asiat. Itse asiassa tunnetaan näin lehtiset ynnä muut mestarit. Kaikki ne on silleen, hey, are you the Larinen? No, I know you. No, I recognize no, you. No, you're the burger man. Suomalaista on kova suudos täällä. Hei, missä mun sänäriengissä 6 suomalaista? Finnish Mafia. Kova. Sitten on Godfatherina itse Jere Lehtinen. I'm the Godfather. Eli ukki. Ukki. Sitten tultiin merchin kauppaan. You have unicorn stuffed animals till the cows come. Lasten paita. Täällä on tätä merch. Kato! Meikän kokoinen Mavericks ja lätsä. Anna. Kyllä tarkinen. Kerrankin on mun kokoinen lippi. Onko tällä saasi sama kokoinen? Tää on melkein pakko ostaa. Tällä marssiin saatana lentokoneeseen, niin on porukka ihmeissään. Se on hyvä. Nyt mä löysin sen. Kattokaa, XL. Se on siinä.
tota, tykkää. Dallas Stars. Oli veljeksi. Siitä. Se olisi erätauko ja tässä katsellaan näitä pelipaitoja, kun jengi menee ohi, niin ehdottomasti suosituimmat pelipaidat Dallasissa, niin Heiskanen ja Roope Hintz ylivoimassa. Mäkin itke. Lämmittää sydäntä nähdä. Finnish Mafia. Täysin rivipeli täällä. Tää on aivan täynnä väkeä. Tämmönen meihemi tässä niinku puoli kilometriä areenasta. Ja... Roope Hintz paita oli siinä. Ja... Samaa mieltä Akkukaan. Tää on ihan normipeli. Lauantai päivä peli ja meininki on katossa. Jengi vetää tää Jack Danielsia tai ainakin me vedetään. Kyllä mä sanon, että pitäis Suomeenkin
olut katsomoihin, tai siiderit, tai alkoholiton, mutta kumminkin, ne saada juoda. Mikä se oma juttu sun? Nyt tulee tohon. Herkäks mettä, on hienoa. Cheers. Ja vinkki vitonen Dallasissa ja muuallakin NR-halleissa, niin koittakaa välttää kusemista. Kusemista. Nyt onko mylly? Onko mylly? Onko mylly? Kävikö vähän tunteet kuumana siinä? Niin, koittakaa välttää kusemista erätauoilla, koska jonot on aika mois. Mä en tiedä, osaat sä lukee, mutta tossa lukee Hintsi eikä Lehtinen. Ei. Olisiko tää parempi tää? Ei. No, se on parempi. No, no, mieluummin toi. Joo, se on parempi. Ja tää paita tulee, sitten kun Burgerimies jakso tulee, niin jakoon. Joo. Annetaan jollekin hyvin tyyppiä. Muistakaa. Aika paljon on Rangers-faneja tullut paikan päälle. Just katsoin, kun Rangers paino tuohon 20 häkkiä, peli on siis 3-5, niin ihan sikana tullut New Yorkista väkeä. Rangers ainoa joo, voi olla paikallisiakin New York-fanittajia. Ja yksi on tullut Japanista asti tossa. Mitä Japani tyttö tykkää? Se oli hyvä, joo. Asun Jenkeissä pitkään, mutta Jenkin kundin kaveri. Mä tein tän perus Japanin läpä, että mä sanoin, että Watashi no namae wa chotto fatto, bratto bitto desu ne. Tarkoittaa, että my name is little bit fat, Brad Pitt. Mut hei, meininki on hyvä hallissa. Sit on hauska, mä kerron sen sen Kaapon hammastarina niille. Niin. Randominen. Niin. Mut ei kerrota sit enempää, mut vittu ne repesi. Ei saa kertoa tähän, mutta Kaapolahan laukes hammas tossa just ennen kuin se tuli Jenkkeihin kesätreeneistä, niin oli implantti, niin siivoja oli heittänyt roskiin. Mitä mieltä pelistä? On miljoon näkynyt. Hyvä peli, 9 maalia. Kunnon mähinät oikeesti. Ja aika tiukka oli matsi loppuun asti. Kunnes tuli toi niinku selkärankan murtuminen taas. Joku tällainen, että yhtäkkiä se Rangers sai niinku muutamassa minuutissa käännetty peli. Ja maailman kolmeakin sinne ja se on siinä. Se oli semmonen selkärannan ruserus. Mikä? Selkärannan muserus on mulle. Joo, loppu vähän repes muuten. Todella hyvää kiekkoa päiväpeliksi. Aivan mahtavaa. Ja nyt jäätiin venää tähän Dallasin vaihtoaition taakse ja katsotaan mitä tapahtuu. Jännittää. Kato, sieltä tuli. Miro. Pitää olla aktiivisen pelaaja, tiedät sä vieras, et sä pääset tonne. Ja mennyt tollaan jo. Kuka ei ostanut Miron paitaa? Äijät. Osti Miron paitaa. Ostitko, no niin. Come on, no niin. Välissä, se on Hintsi. Se on Hintsi. Siellä on yhden suomalaisen paita tuo katossa ja kaveri on tossa. Huikeeta. Siis miettikää lätkäfanille, niin huhhuh, herkäks vetää. Kovaa. Kato heti, oli vähän pelisilmää kunnialla, paistoi heti lennosta, tykkää tyylistä. Joo, tehdään. Sanokaa moi YouTubeen. Laitetaan videoon, moi kaikki. Seuratkaa mua. Seuratkaa Lärvistä. Hei. Marketing. Tilatkaa ja tykätkää. No just näin. Ja kommentoikaa, näin tehkää. Ei kommentoikaa. Illalla on vielä hei Dallas Mavericksien matsi, eli NBA:tä pelataan tässä hallissa vielä. Illalla, niin tää rupee homma jympyttää niin sanotusti, otetaan kaukalo purkkuu,
pleksit pois, tuohon jään pinnalle tulee parketti ja homma rokkaa, niin se on 4 tunnin paas biomatsi. No niin, meillä on hyvä syntymäpäivä. Ei jumalauta, hei. Nyt alkoi muuten. Eihän tässä ole mitään järkeä. Koko crew täällä näin. Finnish Mafia. Finnish Mafia. Mitä äijä? Kato! Tätä on otettu. Kiitos äijä. Come on! Viljo, moi. Moro, Miko. Moi. Onko nyt rehellinen vasta, onko tää käynyt Suomessa tää paita vai unohdutko tänne? Ei, siis se on täällä. No niin. Come on, kiitos äijä. Mulla olisi ollut kyllä sulle Suomessakin. Äijät, nyt tässä on yksi matsi alla ja käytävällä katsottiin, niin miltä tuntuu, kun teidän pelipaitoja eniten tuo faneilla päällä? Varmaan lämmittää sydäntä. No lämmittää se, totta kai. Jengi on tykännyt mitä on pelannut ja hommannut paitoja. Totta kai hieno juttu. Mä yritin äijät laskea, niin aika 50-50 menee Hints Heiskanen. Niin, siis siinä faneillehan me pelataan, että ne kuitenkin kaiken hoitaa, kun me niitä tarvitaan tänne yleisöön. Kyllähän se on aina hieno juttu, että niitä näkyy. Kyllä, Finnish Mafia, come on! On, mutta aika historiallisesti he jätkii 6 äijää samassa NR-jengissä, niin se on kova. Kyllä. Ei ole varmaan niinku historia sikin ollut. Viis. No mutta kato, Godfather. Niin. Porukkahan ei tiennyt, mutta mehän jouduttiin vähän painaa Esallekin hommia tuossa 2016, niin jätkä nohti puvun himaan Pietarista, niin me jouduttiin roudaa se sitten. Ihan fun fact. Joo, eli kerroppa mitä äijä duunaa tuota matsin jälkeen tälleen, niin mitkä on niinku jälkilämmittelyt niin sanotusti. Venyttely. Niin, pienet rullailut ja sitten vähän kylmäavasta ja kotiin. Ei mitään kummaa. Millainen on pieni rullailu? Onko se silleen, että sä käyt istuun kuntopyörässä? Se riippuu vähän aina fiiliksestä. Okei, okay, mennään tunne edellä. Kyllä. No niin, mahtava. Mäkin rupean tästä kuntoilemaan tunto edellä. Kaapa, Aksu väritteli yhdelle japanilaiselle Rangers-fanille sun hammastarina, niin haluatko kertoa tässä, mihin se sun hammasimplantti hukku? Se oli, jätin semmoisen 2-3 päivää olla ja jätin hotellihuoneen pöydälle ja ajattelin, että aamureineissa, niin en sitä käytä jäällä, niin tuun takaisin, niin siivoja korjannut pois, niin sit ne näin ilman. Mut ei, jääkiekkoilija kuuluukin näyttää just tolta noin. Niin kai se sitten. Hei, nyt te kaikista pyhimpää. Tätä ei hirveen moni äijä pääse näkee. Kiitos Finnish Mafia. Dallas Starsin pukuhuone. Okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a home, this ain't a phone. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You supposed to be this close to me, and hopefully you understand. G.O.D. Maybe this cold and I'm talking like no degrees. This ain't a fluke. I seen it way before it ever happened. It gave me the view. I had to put in my time on the TV. It coming in soon. I couldn't leave it all up to a variant or an experience. You gotta get up and do what it do. So complicated, homie, it's you. Always gonna wait until you in the mood. I've been running, keep up. Hei, kiitos Miro, tää oli huikeeta. Kiitos. Kiva, että kävitte. No hei, kyllä tähän Finski tuo suoraan Dallasiin, niin tähän voi joka viikko tulla. Kyllä, se on helppo. Nopea matka. No niin, sieltähän tulee loputkin mafiasta. Siitä safkas messiin ja ei muuten mitään burgereita. Ei oo. Se on pasta ja kana siinä ja tomat sosia. Onko? Mä oon ainakin laittanut omaa listaa. Mitä siellä on jäi tuon safkana? Tuossa burgereita, jos peli kulkee. Ja sitten 2/4 ei ole peli kulkenut, niin on riisiä ja possua. Ja ei ole kulkenut täällä. Eikö täällä? Mitä siellä Esalla oli? Lohta, muussi ja tankoparsi. Aika hyvä kuulu. Jami. En tiedä, pitäisikö se burgeri vetää ennen matsia, jos se tuntuisi peli kulkisi vähän paremmin. Tänään olis ollut aika tiukka. Aamu. Mitäs Dikka sitten jätkäli? Joo, tässä syttärilähdessä joutuu joku laittaa pikkasen parempaa seppälää jo. Ei saatana, oli aika makeat puitteet äijille. Pyrkkeelee. Hieno setti. No. Good night. Thank you. Good night. Ja siinä rupeaa katto koriskenttä NBA:tä illalla. Rupeaa jympyttää niin sanotusti.
tultiin katsoa tota jätkiä treenejä ja siellä on Miro itse siellä. Niin tähän vaikuttaa hyvältä. Meidän huomista peliin. Kui siisti. Kui siisti. Peliä. Peliä. Siellä on takapää, Joeli, Lindel, Hine ja Miro. Kaikki tässä puolella treeneissä. Siellä on muuten Jeren paita täälläkin. Kaikkia noitte. Mutta on vieras väreillä täällä. Niihin arvoa jatket hieman kuvioon niin tyhjille haamuvastustajille. Siellä on Erkkaalla. Täällä on GM-haastattelu. Täällä on vähän muitakin tubettajia, niin on ilo, mutta on verran saatava. Täälläkin on shoppi. Täällä on tota jätkien mailoja, pelattuja mailoja näköjään. Ja hintalaput on esimerkiksi Faxon, tuossa on Benin mailla 150. Korpikoski 125. Siellä on Radulovi 100. Siinä on Esan mailla 150. Ei oo Miro tai Hintsi. Kamaa niinku ihan sikana. Menee vaan ihminen sekasi. Sitten on päävalmentajan vuoro. Nyt pitäis tiputtaa sen legendaarinen kysymys, että ootko vetänyt välikaasua Hervannan valtaväylällä? Mäkinen, tuli sulle yhden vai kahden ottelun pannit sitten? Ja täällä on Stanley Cup -voittajien nimen. Missä se on Jere? Siellä on Jere Lehtinen. No niin, se oli semmonen game day ja kiva kun katsotte video, muistakaa tilaa kanava ja kommentoikaa mitä dikkasitte ja beuvuttakaa. Nähdään, American Airlines Center, Lärppä, Dallas, bye bye.